Mökillä ollaan viimeisiä viikonloppuja. On syyskuun 22. päivä. Ja täällä ollaan ihan kynttilän valossa. Kello on 9:30 illalla. Meidän aurinkosähkö. Lamput ei nyt toimi. Valoa ei tule. Tai tulee, mutta se rämpsähtää saman tien kiinni. Se on ollut nyt monena syksynä sama juttu. Mutta onpahan ainakin tunnelmaa. Ulkoon on pilkkopimeää ja Peti siellä odottaa nukkujaa. Yllättävän hyvin nämä kynttilät kuitenkin valasee. Et eihän tässä nyt mitään lukea näe tai käsitöitä tehdä, mutta näkeehän täällä nyt kuitenkin liikkua ympäri. Et joka huoneessa on kynttilät. Ja ulkoon on ihan pimeää. Mies on tuolla jossain, mutta ei se näy täällä pimeyden läpi. Nythän on ollut niin lämmin syksy, niin tultiin tänne, kun ei täällä ole kuin toi puulämmitys, niin oli kuitenkin 20 astetta vielä sisälläkin, niin nyt on poltettu pönttömuuristulet ja mulla on melkein ihan hiki. Varmasti nukuttaa kuitenkin makosasti. No niin, viime viikonloppu piti olla jo viimeinen viikonloppu mökillä, mutta tytär ei ollut mukana ja se halusi vielä kerran tulla, niin tultiin sitten vielä viikonlopuksi. Ja tosiaan meillä on tämä aurinkosähköhomma, mutta rämpsät laitettiin valo niin kuin päälle kun tultiin, mutta ei se rämpsähti saman tien pimeäksi, että taskulampun kanssa tuolla sisälläkin sytyteltiin sitten kynttilät ja haettiin tuolta saunalta. Vettä pumppailtiin ja nyt tässä sitten tonne vessaan menen asioille. Siellä on sellainen patterilamppu, mikä sitten syttyy liiketunnistimella ja ajattelin, että semmoisethan pitäisi tonne sisällekin hankkia. Jes, näkee jotain. Niin siis noi öljylamput tai patterilamput. Joo, no nyt minä siksi aikaa stoppaan, kun käyn asialla. No niin, homma hoidettu. Sitten taas pilkkopimeään. Tai ei täällä itse asiassa täällä ei ihan vielä ole pilkkopimeää. Missäs toi käsipesujuttu on siinä? Taas lamppu tuohon, ei se riitä. Apua. Vesi on lämpössä täällä säiliössä, kun pesenpä yhden käden, kun se oli pyyhkimäkäsi. Ei tarvitse toista pestä. No niin. Sitten taas tuon näkyykin makkarissa palaa kynttilät ikkunalla, niin kynttilän valossa näkee niin kuin ihan hyvin. Sisällä kyllä, siis eihän sieltä mitään lukea enää semmoista, mutta näkee liikkua. Mutta sitten on toi puhelimen lataus on ongelma, kun ei nämä akut riitä, niin ei paljon voi käyttää näitä sähköisiä laitteita sitten. Täytyy säästellä viikonloppu puhelimen akkua, eikä tääkään taho kauan riittää. Tässä on nyt sitten tässä talossa kuitenkin toi liiketunnistimella syttyvä lamppu. Se on aika näppärä. Joo, siellä mies sytyttää pönttömuuria tulia. Sisällähän näkee
oikeinkin hyvin. Mutta tässä on oma hohtonsa tällaisessa, että täällä pimeässä menet ja ei ole nyt tähtitaivasta, on ihan pilvessä, että se on myös semmoinen, mikä ainakin pari kertaa syksyssä pitää kokea se mökin tähtitaivas, kun ympäristö on ihan pimeä, niin se on aina tosi upea. No niin. Oi, täällä on kos valot, kun kynttilät palaa, niin aivan ihanaa. Ja kohta tulee uuniikin tulet, niin sekin valaisee. No ei se valaisekaan, kun siinä on umpiluukut. Niin. Kyllä se vähän tihkuttaa no, sieltä. Mutta tällä mennään nyt viikonloppuun.